Tervetuloa opettelemaan Easy Sweet vartalosokerin käyttöä. Olen pitänyt Easy Sweet purkkia noin 10-15 minuuttia vesihauteessa. Eli olen kiehauttanut veden ja kaatanut sen veden tähän kanteen saakka. Ja olen myöskin pannut tähän kannen päälle, jotta se vesi ei jäähdy niin nopeasti. Ja nyt voimme avata purkin. Näin. Ja kuten huomaat, niin sokerista on tullut nyt pehmeämpää. Ja kun lämmität sitä vesihauteessa, niin se lämpenee täältä reunoilta käsin. Ja jos se on täältä reunoilta liian sellaista hunajamaista, niin anna lämmön tasaantua hetken aikaa pöydällä. Ja sokerin pitäisi tuntua semmoiselta vähän toffeemaiselta, että ei liian pehmeältä, mutta semmoiselta jämäkältä, niin sitä on helppo työstää. Ja kastele heti alkuun toisen käden sormen päät, niin saat heti tähän 4-5 tippaa vettä tällaiseen määrään sokeria. Ja nyt aloitat venyttelyn. Ja se veden lisääminen tähän sokeriin on ehdottoman tärkeää, koska muuten sokerista ei tule tarttuvaa. Näin. Ja tämä sokeri muuttaa kohta väriä. Siitä tulee sellaista vaaleampaa. Ja nyt ehkä kuuletkin, kun se alkaa napsumaan ja se muuttuu kovemmaksi. Mutta jatka vaan venyttelyä. Näin. Voit testata sitä iholle, että onko tämä tarpeeksi tarttuvaa, että tämä ei ollut vielä ihan tarpeeksi tarttuvaa, se vähän liukuukin iholta, niin jatka vaan tässä tätä venyttelyä ja voit lisätä siihen vettä, mutta lisää nyt vain tippa kerrallaan, ettei siitä tule liian pehmeätä. Ja nyt tuntuu siltä, että sokeri olisi tarttuvaa ja valmista. Nyt voimme aloittaa. Ja aloitamme sääristä. Ja yleensä sääriä ei tarvitse desinfisioida, mutta jos talvella olet lisännyt aamulla kosteusvoidetta, niin ota se pois jollain tällaista alkoholia sisältävällä tuotteella. Ja ei tarvitse talkkiakaan laittaa. Ja tämä on kaikista helpoin tapa, eli levitetään sokeri myötäkarvaan. Levitä se näin peukalon avulla ja nykäise sieltä takaisinpäin. Ja nyt jo näet, että sieltä ihokarvat irtoavat ihan juurineen. Ja kätevintä on tehdä niin, että pidät sen sokerin aina tarttuneena tuosta ylälaidasta ja menet vasemmalle ja oikealle, niin ei tarvitse joka kerta tehdä tätä aloitusta. Ja nyt tästä alueelta lähtikin jo ihokarvat pois. Eli siis levität sen peukalolla ja jätät aina tänne pikkaisen sitä sokeria, että se tarttuu sinun tuohon peukaloon, niin tää on helppo nykäistä pois tästä iholta. Näin. Ja näytän vielä toisen tavan sokeroida, eli vastakarvaan. Ja vastakarvaan levitys tapahtuu tällä tavalla. Levitetään se iholle napakasti ja tehdään tämmöinen nopea ranneliike. Niin se irroittaa karvat tosi hyvin. Ja voit katsoa, että kumpi tapa sopii sinun ihokarvoillesi paremmin. Tämä myötäkarvaan levitys on helpompaa, mutta joskus käy niin, että joku ihokarva ei lähde sillä tavalla, niin sitten vaan voit kokeilla, että tehdä vastakarvaan tai sitten vaikka pyörittää tätä sokeria iholla ja nypätä se siitä pois, niin varmasti saat kaikki ihokarvat irtoamaan. Näin.
tämä on aika nopeeta sitten, kun sen oppii. Ja pian huomaat olevasi kuin ammattilainen. Kun olet hetken aikaa sokeroinut, niin tämä sokeri pehmenee vielä enemmän ja se lämpenee sinun käsissäsi. Ja tämä on todellakin tosi tarttuvaa, mutta tästä ei tarvitse tehdä mitään sellaista palloa. Et yritä pitää se vaan tässä toisessa kädessä ja levität sen sellaisena kuin se on ja vaikka vähän tönit sitä, mutta älä koske toisella kädellä ja yritä tehdä tästä mitään nättiä palloa. Se ei tule onnistumaan. Eli tämä sokeri, vaikka se on nyt tarttuu sinun sormiisi ja kynsiisi, niin tämä on tosi parhaimmillaan nyt juuri ja tätä on helppo työstää. Nyt näytän, että nämä liikkeet pitää olla todella sellaisia napakoita. Eli nyt sitten kun sokeri on lämmintä, niin tämmöiset hitaat liikkeet eivät poista sokeria iholta. Eli napakkuutta peliin, on se sitten myötäkarvaan tai vastakarvaan. Jos teet näin, niin tämä ei irtoa mihinkään, vaan levität uudestaan ja napakka ranneliike. Ja tämä poistaa sen sokerin. Ja sitten kaikki ylimääräinen, mitä tänne iholle jää, niin saat ne vaan tällä tavalla irtoamaan tästä. Tämä kädessäni oleva määrä, noin 20-30 grammaa, riittää koko vartalon käsittelyyn. Eli tällä voit poistaa sääristä ja käsivarsista, bikinialueelta, kainalosta. Mutta jos sinulla on vain joku pienempi tarve, eli haluat esimerkiksi poistaa huulista ihokarvat, niin tällainen pieni määrä riittää mainiosti. Ja esimerkiksi bikinirajan työstämiseen riittää tällainen ihan viinirypäleen kokoinen sokeripala. Ja kun kerroin, että sääriä ei tarvitse talkita, niin sitten jos olet sokeroimassa kainaloita, niin pyyhin ne jollain desinfisiointiaineella ja laita sinne myöskin sitten talkkia. Ja tällä samalla metodilla vastakarvaan tai myötäkarvaan niin voit työstää kaikki ihoalueet. Toivottavasti tästä oli sinulle apua. Haluankin nyt toivottaa sinulle hauskoja hetkiä sokerin parissa sekä onnistumisen iloa.